paljon lapsia. Minäpäs katsomaan lähempää. Oh. Hei, mä näytän Sannalla. Hei, mun nimi on Eino. Keitä te ootte, lapset? Turva kiinni kaikki täällä. Minä, teidän Elvis-emäntä, johdan teitä nyt. Ja tällä kesällä ette pidä hauskaa. Te olette minun siivosarjani. Me teemme tästä lehdistä mainion. Ja muuten, täällä on edes kilpailu. Se, joka voittaa sen, pääsee vapaaksi näistä siivoustöistä. Toivottavasti kaikilla on hyvä kesä ja hyvää päivää kaikki. On tulossa esitys, mutta tarvitsisin parin siihen. Voisin kyllä ryhtyä sinun pariksi, jos ei kukaan muu haluakaan ryhtyä. Mut entä ne? Kuuliko sä jotain? Mutta kuka sä olet tyttö? Mä oon Eino. Mä oon Tarja, mut miksi sä haluat mut sun pariksi? Eino, siellä kun sä oot. Nyt voisit tulla auttaa näiden kassien kaa. Mitä sä näille lapsille puhut? Turva kiinni, Katariina. Mä yritin hankkia mulle ystäviä, et mä en oo nyt yksin vanhainkodissa. Onko sulla jotain valitettavaa siinä, vitun emäntä? Oot vitun paska emäntä muutenkin. Mua tauko, tai saat karttapekevistä perseelle. Voit yrittää, vittu vanhus. Rautu vähän, faija. Nykynuoret, mä en vittu ymmärrä. No niin, Tarja, se esitelmä, mistä olimme puhuneet, niin voisimmeko me tehdä sen yhdessä? Joo, mut mulla on pieni standardi, mitä se suoritetaan. No mennään katsotaan rantaa, sieltä varmaan löytää paljon inspiraatiota. Faija, minne sä oot menossa? Meillä on vähän niinku pieni hommi kesken. Hiljaa typerä tyttäreni, minä vien tämän kauniin nuoren naisen ulos, ja sinä minä teet estä.